Moni meistä jää ihan liian helposti sinne sohvalle. Nyt on mahis tehdä yhdessä. Tuu mukaan liikkumaan, juoksuliike. Me halutaan saada ihmiset kuntoon ja liikkeelle ja porukassa se vaan onnistuu paremmin. Yhteisjuoksut sopii aivan kaikille. Meillä on 6-vuotiaita, 60-vuotiaita. Meillä on niitä, ketkä jaksaa juosta 5 minuuttia, niitä, ketkä jaksaa juosta 50 minuuttia. Meillä on vähän vilkkaampia lapsia, vähän rauhallisempia lapsia. Meillä on vähän puheliempia aikuisia ja meillä on sellaisia aikuisia, ketkä ei puhu, mutta kaikki tehdään yhdessä ja saadaan nimenomaan hyvää mieltä, hyvää kuntoa. Me yritetään aina hakea kauniita, inspiroivia paikkoja, missä me juostaan ja missä on kiva mennä porukassa ja toisaalta vaihdella niitä paikkoja säännöllisin väliajoin, ettei käy tylsäksi. Eli ihan puhtaasti osallistujat on saanut meillä tulosparannuksia. Esimerkiksi maraton-aika on parantunut puoli tuntia, juoksutekniikkaharjoitusten kautta tekniikka on parantunut ja sitten ihan osalla on jopa paino pudonnut useita kymmeniä kiloja. Lapsille meillä on ihan loistavaa tarjontaa yhteisjuoksussa. Lapsi oppii olemaan ulkona läpi vuoden, oppii heittämään, hyppäämään, juoksemaan, yrittämään esteitä. Nuorille on tämän lisäksi tarjolla yleistaitavuutta, motoriikkaa, vähän nopeamman juoksun tekniikkaa sekä puhtaasti myös vauhtikestävyyttä. Kilpajuoksijan kannattaa tulla yhteisjuoksuihin sen takia, että saa porukasta voimaa. Kaikki tietää sen, että porukassa on helpompi pitää itseään tiukilla kuin se, että menee yksin tuolla maanteita pitkin. Ja 90% porukasta on sanonut suoraan, että kunto on noussut ihan älyttömästi ja jopa ihan arkipäivässä jaksaa paremmin. Hei, nyt sulla on tosi hyvä mahis tulla mukaan juoksee porukassa. Nyt vaan rohkeasti mukaan, rahaa itses ulos ovesta, maailman helpoin juttu tulla mukaan. Tonne noin, juoksuliike. Yhteisjuoksuissa on vaan niin hyvä fiilis, että niitä pitää saada ihan joka kaupunkiin. Energiaa, haasteita, ystäviä, elämää, juoksemista. Tuu mukaan!